Moi. Mä nyt rukoilen ihan ensin tähän alkuun, että Jumala johdattaa, mitä mä sanon. Pyhä Henki, johdata sä, mitä mä sanon. Miten mä sanon? Anna mulle oikeat sanat. Auta, että mä osaan kääntää oikein sen videon, mitä mä aion nyt kääntää. Anna mulle oikeat käännös. Pyhä Henki, anna tämän tulla helposti ja nopeasti. Anna tähän sun Pyhä Henki ja sun voima, Jumala. Kun mä yritän välittää, Herra, sen, mitä yksi nainen puhuu omalla videollaan nyt niin kuin katsojille, niin anna tähän se voitelu, Isä, mikä siinä hänen sanassa on, minkä viestin sä oot hänelle olit antanut. Jumala, avaa meidän korvat, mun ja katsojien, avaa meidän korvat, avaa meidän sydän, avaa meidän silmät. Jumala, ottamaan vastaan se vapaus, minkä sä haluat meille nyt antaa, ja ne sanat, mitä sä haluat meille puhua. Ja Jeesus, anna tähän sun veren suoja, tulkoon tähän videolle sun veren suoja, ja kaikkien katsojien ylle myös, ja mun ylle nyt myös, Jeesuksen nimessä, kaikilta häiriötekijöiltä, kaikilta vihollisen yrityksiltä, kaiket, miten vihollinen ei saisi varastettu yhden yhtäkään sanaa, eikä mitään, Herra, näistä, mitä mä välitän nyt eteenpäin, mitä tämä yksi nainen, Herra, puhuu omalla videollaan, niin siitä ja myöskään mitä jos sanat mulle tässä jotain, niin mitä mä sanon. Jumala, Pyhä Henki, sä saat vapaat kädet, käytä mua. Herra, anna niin kuin semmoinen suoja ja turvallinen tila. Piilota, Isä, meidät viholliselta nyt Jeesuksen nimessä. Ja kiitos, Isä, että kaikki vihollisen aikeet ja yritykset raukeaa tyhjiä, Isä. Herra, meidän kaikkien elämässä. Ja Jumala, mä julistan, että sulla on kaikki mahdollista, Jumala. Anna, Herra, auta, että me voitaisiin ottaa ilolla vastaan, Herra, se, mitä sä haluat antaa, Jeesus Kristus, Isä. Auta, että kun mä käännän ton yhden videon tosiaan, tai sen tekstin, niin Jumala, auta, että Herra, ne, jotka katsoo nyt tämän mun videon, niin ikään kuin tavallaan pystyisi unohtamaan mut tästä välistä kokonaan ja ottamaan, Isä, vastaan sen, mitä se nainen sanoi sillä omalla videollaan Jeesuksen nimessä. Aamen. Joo, todellakin, niin nyt on tämä vähän erilaisempi tämä mun video tällä kertaa. Mä koin, kun mä löysin ton videon tuolta YouTubesta. Tämä on tällainen nainen, nyt en tiedä hänen nimeä, mutta varmaan selviäisi ehkä sieltä hänen jostakin sieltä YouTube-kanavalta. Mutta hänen YouTube-kanavan nimi on Prophetic Prayer, eli profetaalinen rukous. Ja hän, hänellä oli viesti Jumalalta, ja hän on julkaissut siis tämän tänään. Ja että se on näin tuore, tämä viesti. Hän on julkaissut sen tänään, ja niin se on niin voimallinen, se on niin voimakas. Mä koin, että siinä oli niin valtava voitelu, ja mä uskon, että se on Jumalalta. Totta kai koetelkaa kaikki, myöskin tämä ja näin. Mutta mä koin, että se on nyt niin tärkeä, että sen sijaan, että mä olisin nyt vaikka vaan julkaissut tämän hänen videonsa vaikka omalla Facebook-sivullani, ja mä ajattelin, että mä laitan kyllä tämän videon alle sen linkin tähän hänen alkuperäiseen videoon. Te, jotka ymmärrätte englantia, niin kannattaa ehdottomasti se käydä kuuntelemassa. Mutta kun mun tuli semmoinen olo, että kun monet suomalaiset ei kuitenkaan, kaikki ei ymmärrä sitä englantia, ja mä mietin, että miten mä saan tämän niin kuin käännettyä suomeksi, niin sen sijaan sitten, että mä olisin tässä nyt vaan yrittänyt muistella hämärästi, että mitä hän nyt niin kuin sanokaan siinä, ja olisin voinut niin kuin teille suomentaa, niin nyt mä koen, että mulla on nyt tässä toisella kännykällä se auki, ja nyt mun täytyy etsiä se täältä nämä uudelleen, se on haetaan se tosta, niin mä laitan sen soimaan tästä mun toisesta kännykästä, sit mä ajattelen, että mä laitan paussilaina, ja mä samalla yritän sit lennossa niin kuin kääntää teille tämän suomeksi. Niin katsotaan nyt, mä en ole tällaistakaan aikaisemmin tehnyt, niin katsotaan, miten tää onnistuu, mut Jumalan avulla tää onnistuu, ja katsotaan, sit mä laitan ton. In the mighty name of Jesus Christ, I am here to tell you that the Lord has sent me to announce to you. Minä olen täällä. Nyt mä alan suomentaa tätä nyt saman tien. Niin minä olen täällä tänään kertomassa tai ilmoittamassa teille, mitä niin kuin itse asiassa mä kelaan sen alku, kun se meni nyt vähän hetkinen. Itse asiassa tästä nyt varmaan näkyykö tässä tämä nimi. Tässä on tämä nainen.
Ja hetkinen. Tässä ei näe mä niin kun, no nyt näkyy hiukan mä en saa tätä nyt sillä tavalla, että mä saisin tämän hänen videon nimen tästä näkyviin, mutta siis tämän nimi on God says, Jumala sanoo, you are coming out of that captivity by fire. Ja sit mä en kyllä tiedä, täällä on joku lyhenne IJN, niin en kyllä tiedä, mitä tämä taas tarkoittaa, mä en ole tämmöistä huomannutkaan. Mutta suomeksi tämä on, että Jumala sanoo, sinä olet tulossa ulos tai sinä tulet ulos siitä vankeudesta niin kuin ikään kuin tulen avulla, by fire, eli että ikään kuin tuli polttaa sen tien sulle tulen kautta tai tulen avulla, että sinä tulet ulos siitä vankeudesta. Ja tämä on ihan uskomaton tämä hänen sanani todellakin, niin mä nyt sitten yritän tässä niin sitä nyt sitten suomentaa. Ja koska se ei näy, kun tämä ei näy niin kuin tämän enempää, tämä on näin huono tämä, niin kyllä te nyt varmaan ehkä kuulette. Mä nyt suoraan sitten yritän suomentaa. Okei, aloitetaan alusta. Elikkä Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Jeesuksen nimessä. Minä olen täällä kertomassa. Minä olen täällä kertomassa teille, että Herra lähetti minut ilmoittamaan teille. That you are coming out of that captivity in. Että te, tai mä voin nyt puhua, tämä on joko sinä muodossa tai te muodossa, niin mä nyt vaihdan tämän, se on helpompi ehkä mulle puhua niin kuin sinä muodossa, että sinä tulet ulos siitä vankeudesta Jeesuksen nimessä. Jumala sanoi, että hän raahaa sinut ulos siitä vankeudesta Jeesuksen nimessä. Hän raahaa sinut ulos köyhyydestä Jeesuksen nimessä. He is taking you out from barrenness in the mighty name of Jesus. Hän ottaa sinut ulos siitä hedelmättömyydestä Jeesuksen nimessä. God says he is removing you by force. Herra sanoo, että hän ikään kuin siirtää sinut, removing you, hän siirtää sinut ikään kuin väkisin tai voimalla, by force on niin kuin, että käyttää voimaa sen tekemiseen, mitä tekee. Eli että Jumala siirtää sinut niin kuin pois niin kuin voimalla. Poverty from failure. Tästä köyhyydestä, tästä epäonnistumisesta. From stagnation, from. Tästä niin kuin paikoilleen jumittumisesta, lamaantumisesta. Limitation in the. Ja tästä niin kuin tämmöisistä kaikenlaisista rajoituksista Jeesuksen nimessä. Jeesuksen voimallisessa nimessä. Että sinä tulet ulos niin kuin ikään kuin väkisin. Sinä tulet väkisin ulos, niin kuin voimalla ulos Jeesuksen nimessä. Minun raamattuni kertoo Jesaja, oliko se nyt 49... 49. Mä voin etsiä tämänkin raamatun kohdan myöhemmin ja laittaa sen tämän videon alle. Ja 5. Joo, että jopa niin kuin tämmöisen voimakkaan niin kuin vangitsijan, niin kuin tämmöiset lailliset vangit otetaan ikään kuin väkisin häneltä pois. And the prayer of the tyrant rescued. So the Lord. Ja sitten tämä tyrannien tämä ikään kuin saalis, niin pelastetaan. Hän tuo sinut ulos. En tiedä, mikä sai sinut tähän tilaan tai tilanteeseen elämässäsi. Että oli se sitten sinun esi-isiesi synti tai kirous, niin kuin aikaisempien sukupolvien joku kirous. Mutta tänään. Mutta nyt tänään sinut on pelastettu Jeesuksen nimessä. Sinä olet tulossa. Sinä olet tulossa tai sinä tulet ulos siitä tilanteesta ikään kuin, niin kuin tavallaan voimalla tai väkisin. God
God says I should tell you, he is bringing you out of that. Jumala sanoi minulle, että minun täytyy kertoa sinulle, että sinä tulet ulos siitä. Siitä tilanteesta. Hän tuo sinut ulos siitä, mun mielestä oli niin kuin haureudesta. Hän tuo sinut ulos tästä aviorikoksesta tai avion rikkomisesta. Niin kuin tulen ja voiman kautta, niin sinä tulet, se Jumala, niin kuin Jumalan tulen, ja voiman kautta sinä tulet ulos Jeesuksen nimessä. Ja se mikä tahansa, mikä on sinua niin kuin rajoittanut se tilanne, niin sinä niin kuin etenet, sinä kuljet, liikut eteenpäin. Niin, se rajoitus, mikä on ollut sinun bisneksessäsi, se rajoitus, mikä on ollut sinun avioliitossasi, ja se tämmöinen paikoilleen jämähtäminen tai se lamaantuminen, mikä on ollut sinun elämässäsi, se tuska ja se suru. Sinä olet tulossa, sinä tulet ulos siitä Jeesuksen nimessä. Sinä tulet ulos ikään kuin väkisin. Jumala vetää sinut ulos sieltä voimalla Jeesuksen nimessä. Hän ottaa sinut siitä vankeudesta ulos ja hän, hetkinen, mun täytyy vähän kelata taaksepäin, mun meni ohi joku sana. Sinä tulet ulos siitä sairaudesta, sinä tulet ulos köyhyydestä. Sinä tulet ulos niin kuin tästä miscarriages, ne on noita keskenmenoista. Sinä tulet ulos keskenmenoista. Siis keskenmenothan niin kuin voi, tämä on nyt mun oma huomautus tähän, voi tarkoittaa paitsi oikeasti, että tulee keskenmeno, kun sä odotat vauvaa, niin se voi olla myöskin henkistä, hengellistä, symbolista myös, siis sekä että mun mielestä. Sinä tulet ulos tästä hedelmättömyydestä Jeesuksen nimessä. Joo, tämä tilanne, mikä sun elämässä on, tämä negatiivisuus, missä sinä olet, Jumala tuo sinut positiivisuuteen. Jumala ottaa sinut pois sieltä pettymyksestä. Jumala ottaa kaikki tällaiset takaiskut pois sinun elämästäsi. Ja tulkoon niin kuin semmoinen comeback, niin kuin tämmöinen ikään kuin takaisin tulo sinun elämääsi. Et minun raamattuni kertoo, että, ja nyt hän viittaa taas tähän raamatun kohtaan, siihen se Jesajan raamatun kohta, että minun raamattuni kertoo, että jopa niin kuin ikään kuin, että Jumala vapauttaa jopa ne, vaikka joku, se vihollinen olisi vanginnut niin kuin laillisesti ne vangit, että ne olisi niin sen laillisia vankeja, niin sitten hän selittää nyt tässä näitä sukukirouksista. Ja hän sanoisi, että vaikka joku sinun perheestäsi tai niin kuin suvustasi olisi palvonut jotakin tai rakentanut alttarin jollekin epäjumalalle ja ikään kuin, että sinä olisit, hetkinen, mun täytyy, hetki vaan, pieni hetki. My Bible tells me that even the lawful captive are people that they have, maybe your family, they were worshiping idol, so your family belonged to that idol. Niin, et minun raamattuni kertoo, että ehkä niin kuin joku sinun perheesi jäsenistä niin kuin palvoi jotakin epäjumalaa. Ja tavallaan sen tähden ikään kuin sinä olet ollut myöskin viholliselle tai sille epäjumalalle semmoinen niin kuin laillinen vanki tavallaan. Niin, joo. Mutta tänään Jumala ottaa sinut siitä ulos väkisin voimalla. Sinut pelastetaan Jeesuksen nimessä. Jesus, you are coming out from that situation. Sinä tulet ulos tästä tilanteesta. You are coming out from that situation. Sinä tulet ulos tästä tilanteesta. Situation will not kill you. Tämä tilanne ei tapa sinua. He's bringing you out. Jumala tuo sinut ulos. Out in the name of Jesus. Tule ulos. Tule ulos.
Tule ulos siitä tilanteesta, tule ulos siitä hedelmättömyydestä Jeesuksen nimessä. Tule ulos siitä köyhyydestä, tule ulos siitä yksinäisyydestä. Tule ulos siitä niin kuin avioerosta. Jeesuksen nimessä tule ulos. Jumala tuo sinut ulos. Jumala niin kuin siirtää sinut pois. Hän ottaa sinut pois siitä surusta. Hän ottaa pois sinut siitä häpeästä. Hän ottaa pois sinut siitä pilkasta. Ikään kuin, että on niin kuin pilkanteon kohteena. Jumala tuo sinut ulos. Jeesuksen nimessä. Sinut vapautetaan Jeesuksen nimessä. Ota vastaan sinun vapautumisesi. Ota vastaan sinun vapautesi. Ota vastaan sinun vapautuksesi. Jeesuksen voimallisessa nimessä. Raamattu sanoo, onko Jumalalle mikään liian vaikea tehdä. Ei ole mitään, mitä meidän Jumalamme ei voisi tehdä. Tänä päivänä tämä niin kuin laillinen vanki ja tämä tilanne, mikä sinulla on, mikä on ollut ikään kuin se tavallaan se sinun perheesi alttarilla, niin tämä tilanne, varmaan hän viittaa mun mielestä nyt näihin epäjumaliin tai epäjumalan palvontaan. Se alttari, mikä on puhunut sinua vastaan, Jumala. Hetkinen, nyt mä taas, mun täytyy kelata vähän, hetkinen. Se on murrettu Jeesuksen nimessä, se on rikottu siis se alttari Jeesuksen nimessä. Niin, tämä alttari, joka on puhunut sinun näitä varojasi, taloudellista tilannettasi vastaan. Se on murrettu ja rikottu Jeesuksen nimessä. Tämä alttari, joka on puhunut sinun avioliittoasi vastaan, se on murrettu, se on rikottu Jeesuksen nimessä. Kaikki nämä esi-isien alttarit, ja sitten mä en ymmärtänyt seuraavaa lauset, mutta kaikki tämmöiset jotkut tämän tyyppiset, niin ne on murrettu, jotka on puhunut sinua vastaan, ne on murrettu Jeesuksen nimessä. Ja ne on niin kuin tuhottu niin kuin Jumalan tulella. Nyt mun täytyy taas kelata hetki vaan. Niin, ne alttarit, mitkä on puhunut sinua vastaan, niin ne on hajotettu Jeesuksen nimessä, ja ne on niin kuin se, mitä ne on puhunut sinua vastaan, niin se on peruutettu, siis reverse, ne on niin kuin peruttu tai peruutettu ne, mitä ne on puhunut sinua vastaan. Et minä hajotan ne tulella. Minä olen tuhonnut ne, sit mä en ymmärtänyt sanaa. Jeesuksen voimallisessa nimessä. Sinä tulet ulos voitokkaasti. Sinä tulet ulos voitokkaasti. Jeesuksen voimallisessa nimessä. Ota vastaan parantumisesi. Ota vastaan läpimurtosi. Ota vastaan tämä taloudellinen läpimurtosi. Ota vastaan sinun vapautumisesi. Jeesuksen Kristuksen voimallisessa nimessä. Se on tehty. Jumala on tehnyt sen. Hän on ottanut sinut ulos. Hän on ottanut sinut ulos ikään kuin sieltä sen tyrannin suusta. Hän on tuonut sinut ulos sieltä vankeudesta. Hän on vapauttanut sinut. Mene ja, sit mä en taas tiedä sanaa, mutta sit hän sanoi, että mene ja, mene ja niin kuin menesty kukoista. Mene ja tee se. Mene ja ole vapautettu.
mene ja ole niin kuin, ikään kuin menestyvä, kukoistava. Mene ja onnistu kaikessa, mitä teet. Sinun palvelutehtäväsi tulee kukoistamaan Jeesuksen nimessä. Jeesuksen täydellisessä nimessä, amen. Subscribe, comment and share to the glory of God. Amen. Niin ja sitten hän sanoisi, että tilaa tämä kanava ja jaa tämä video ja kommentoi ja Jeesuksen nimessä. Ja sitten hän sanoisi, Jumalan kunniaksi jotain tällaista. Joo, joo, tässä tämä oli. Joo, niin tota, joo, mä siis totta kai tästä nyt, kun mä tämän suomensin, niin eihän se ole tietenkään enää sama, että se kannattaa kyllä oikeasti. Mä oon nyt itse ton kuunnellut jo vaikka kuinka monta kertaa, niin kannattaa ehdottomasti, niin vaikka ei nyt ihan sit kaikki sanoi ymmärtäiskään, niin uudelleen vielä vaikka kuunnella se englanniksi ja olla niinku rukouksessa, kun kuuntelee sen. Koska tota noin, niin mä koin, että tossa on oikeasti uskon tohon, mitä hänet, Jumala on hänet lähettänyt. Nyt me eletään niin jännittävää aikaa, että tota, Jumala tekee nyt suuria asioita. Hän on vapauttamassa omiaan ja tota, hän vapauttaa, hän tuo tuhlaajapojat ja tuhlaajatytöt takaisin ja hän kääntää ihmisten kohtaloita ja hän muuttaa ihmisten elämiä ja tota, Jumala vapauttaa semmoisia ihmisiä, jotka on pitkään ollut vankina ja vaikka jonkun riippuvuuden alla tai vaikka nimenomaan, kun hän puhuu tästä jopa tästä köyhyyden kirouksestakin ja näin. Ja sekin on totta, ja mäkin olen puhunut noin mun aikaisemmilla videoilla näistä sukukirouksista ja tämmöisistä, koska se on totta, että ne meidän ikään kuin ne meidän esi-isien ja meidän suvun synnit vaikuttaa siellä meidän sukulinjassa ja sitten ihan niin kuin meihin asti. Sitten on myös tätä, että on olemassa noitia ja velhoja ja on olemassa tämmöisiä myöskin, ihmiset ei ymmärrä, että mitä he puhuu, niin ne voi olla myös tällaisia sanallisia kirouksia, niin mitkä kanssa sitten vaikuttaa, meidän elämässä on vaikuttanut myös, niin tämä oli tosi uskomaton ja ihana, että just vaan Jumala voi tehdä jotakin tällaista, että Jumala pelastaa meidät niin kuin meidän sortajan niin kuin kädestä. Ja, tota, ja vapauttaa ne vangit, että ollaan me sitten oltu siellä omasta syystämme tai syyttömänä tai syystä, ei silläkään ole väliä, vaan Jumala tulee ikään kuin, tuossa toistui koko ajan se, että Jumala tulee ikään kuin, että hän raahaa meidät. Eli hän ikään kuin tarttuu meihin ja hän raahaa meidät sieltä ulos sieltä vankilasta, että jos ei me edes itse enää pystytä tai me ei voida ehkä uskoa enää, että me päästäisiin vapaaksi tai meillä ei ole enää voimia tulla sieltä vankilasta ulos, vaikka ovikin avattaisi, niin Jumala tulee ja hän hakee meidät sieltä pois. Tämä oli mun mielestä se ydin tässä ja että Jumala, mä koin myös, että tuossa oli valtava semmoinen Jumalan viha sitä meidän sortaja tai niitä meidän sortajia, meidän vihollisia vastaan. Ja kohtaan, että Jumala niin kuin vihaa niitä ja hän tulee ikään kuin vihalla raivokkaasti ja hän vapauttaa meidät sieltä meidän vihollisen käsistä. Ja tota, mun mielestä se oli tosi mahtava, koska tässähän se on, me ollaan Jumalan lapsia ja mä haen sen raamatun kohdan, mä voin laittaa sen vaikka sekä englanniksi että suomeksi tämän videon alle, mistä hän puhui tuossa, että tota, se on ehkä englanniksi vielä parempi, se ei ole ehkä ihan samanlainen suomeksi, mutta kuitenkin siinä puhutaan, että Jumala vapauttaa niin kuin tyrannin käsistä semmoisenkin, tai sankarin, joka on joku niin voimakas vihollinen, että kukaan ei ole pystynyt vapauttamaan sitä vankia, niin Jumala tulee ja vapauttaa silti sen ja hän taistelee sitä vihollista vastaan, koska Jumala pystyy voittamaan kenet tahansa. Niin ajatelkaa, ehkä mun ei kuulukaan tässä nyt sanoa niin kuin mitään tämän enempää. Mä luulen, että tota, tämä oli niin kuin tässä. Koetelkaa tietenkin kaikki. Ja toivottavasti mä en nyt, niin kuin, kun mä en halua niin kuin ikään kuin muuttaa mitään, mitä tämä nainen sanoi omalla videolla, kun mä halusin vaan niin kuin suomentaa sen teille, että se viesti tulee myös teille per niin kuin semmoiselle kielelle. Te ymmärrätte, ne jotka ei ymmärrä englantia, niin tota, mutta jotenkin nyt tuli vaan mieleen noin muutama selitys tuossa, mitä mä nyt äsken nyt. Ja tota, ehkä mä puhun sitten, jos Jumala antaa taas mulle itselle jotakin, niin sitten jo erillisessä videossa. Niin tota, olkaa siunattuja ja tota noin, niin
Jumala tekee oikeasti suuria asioita. Jumala tekee oikeasti. Hän on nyt, hän on edelleen, hän on liikkeellä. Hän tekee suuria asioita. Olkaa siunattuja, koetelkaa kaikki.